molemmat osapuolet tietävät täsmälleen, missä mennään. Ja nyt mennään siihen tuttuun tahtiin tällä vuosituhannella Jussi Utriaiselle 7. maastojuoksumestaruus. Hieman taimpana Francis Kirva pitää kuitenkin kolmostilansa. Obed Kipkurui on sittenkin pystynyt pudottamaan Vesa Erojärven ja näin mitalikolmikko on ihan selvä. Ja Jussi Utriainen ehtii vielä ottamaan Lahden ahkeran seuraviirin käteensä ja juoksee mestarina maaliin. Morten Boström, huippusuunnistaja, Shundo IF tänään hopeamitalisti. Ja Lahden ahkeraa menee pronssimitalikin. Francis Kirvan mitalisaalis saa jatkoa 4 hopeamitalin jatkeeksi. Pronssimitali Obed Kipkurui, Shundo IF 4. ja Vesa Erojärvi, Turun Veikot, pitkän matkan 5. mies maalissa. Kilpailija tuonne loppusuoralle. Varkauden mestari 2 vuotta sitten. Jussi Utriaiselle 7. pitkän matkan maastomestaruus selvällä erolla. Kakkoseen Morten Boströmiin, Francis Kirva kilpailun 3. Sitten Obed Kipkurui, Vesa Erojärvi, Tuomo Lehtinen. Tänään varmasti ainakin hänelle itselleen pettymys vasta 6. Juha Puttonen 7. ja Jani Lakanen suunnistuksen maailmanmestari 8. Alle 23-vuotiaiden miesten 6 kilometrin mestaruuden on voittamassa Henri Manninen, Jyväskylän kenttäurheilijat, joka melko suvereenin tapaan on hallinnut tätä juoksua, vaikka tässäkään nyt ei mitään aivan häkellyttävää aikaeroa seuraaviin tule, mutta siinä vaiheessa kun kilpailu ratkesi, niin ei muilla oikeastaan sanansijaa siinä ollut. Viime vuonna Manninen oli kisassa 8., joten parannosta tulee melko reippaasti. Kakkostilaa pitää tällä hetkellä Veikko Solla, Helsingin kisaveikot, viime vuoden 4. Suuri mestarisuosikki Tuomas Jokinen, joka vuosikausia on hallinnut nuorempia ikäluokkia, ei ole tänä vuonna mukana, koska vastikään oli kantapääleikkauksessa ja se raivaa tietä uusille mestareille, mutta se ei suinkaan mitenkään himmennä Henri Mannisen upeata suoritusta. Aivan ylivoimaiseen tapaan mestaruus matkaa hänen mukanaan Jyväskylään. Seuraa siis Jyväskylän kenttäurheilijat ja kakkospaikan nappaa yhtä selvällä erolla Peikko Solla, Helsingin kisaveikot, joka parantaa viimevuotista sijoitustaan 3 pykälällä. Ja 3. hieman voipuneena on maaliin tulossa numero 39, siinä tulee seuraavana aika uupunut Joonas Harjamäki, Seinäjoen urheilijat, joka hänkin viime vuonna oli kärki kymmenikössä, mutta nyt joutuu tyytymään pronssimitaliin. Henri Manninen, Jyväskylän kenttäurheilijat, mestari 8 sekunnin erolla kakkoseen Peikko Sollaan, Helsingin kisaveikot, pronssimitalisti Joonas Harjamäki, joka edustaa Seinäjoen urheilijoita. Listalla eteenpäin Aki Nummela, Helsingin kisaveikot, Joonas Ruostallinen, Tapani Virtanen, Iiro Niskanen ja Jaakko Nieminen. Johanna Peiponen, Rovaniemen Lappi, on hallinnut oman ikäluokkansa kilpailua yhtä ylivoimaisesti kuin tiejuoksun SM-kisoissa huhtikuussa. Silloin hän voitti mestaruuden yli minuutin eurolla erolla seuraavaan. Ihan niin suurta eroa ei tässä tule, mutta hän hallitsi jo heti ensimmäisen kierroksen alkuvaiheista lähtien tätä kilpailua aivan ylivoimaiseen tapaan ja on matkalla Suomen mestaruuteen. Ja sitä mestaruutta häneltä ei enää kukaan pysty riistämään, sen verran suuret erot ovat syntyneet matkan aikana. Tällä hetkellä kakkosena on Sari Antonen, Suolahden Urho. Mutta eroa ykkösen ja kakkosen välillä tässäkin kisassa on oikeastaan yllättävän paljon. Tosin tietysti pitää muistaa se, että nuorimmissa ikäluokissa yleensä aikaerot ovatkin suuria silloin, kun joku lahjakkuus on muita selkeästi parempi, niin kuin tällä hetkellä tässä ikäryhmässä näyttää olevan. Johanna Peiponen, mestaruus tulee yli 10 sekunnin erolla ja missään vaiheessa se ei ollut uhattuna. Hän lähti ykkössuosikkina ja tulee selkeänä mestarina maaliin. Seura on siis Rovaniemen Lappi. Huomattavasti tyynemmin ottaa kakkostilansa Sari Antonen, Suolahden Urho. Kolmostilasta oli sitten hetken aikaa pientä kamppailua, mutta sekin ratkesi sitten sen verran hyvissä ajoin, että 3. palkinnon vastaanottaa palkintojen jaossa Maari Alamattila, Kouvolan urheilijat, joka lyö seuraavan kilpailijan 10 metrin erolla ja 4. tulee maaliin Tuulia Viiberi, Naantalin Löyly.
Tässäkin sarjassa siis ylivoimainen mestari. Aikaeroa kakkoseen kertyi yllättävän paljon, eli 13 sekuntia. Sari Antonen siis kakkonen. Maari Alamattila kolmas, Tuulia Wiberg neljäs ja sitten Venla Majapuro, Matilda Säde, Elli Hemminki ja Anni Hemminki. Seuraava kilpailu on naisten 66 kilometrin matka, jossa suosikkia löytyy siitäkin syystä, että viime vuoden ykkönen Anne-Mari Sandell-Hyvärinen ei ole kilpailussa mukana. Numero 4 Jana Niemelä oli vuosi sitten neljäs, edustaa Turun Veikkoja. Numero 7 Mari Järvenpää, Kokkolan Veikot, viime vuonna seitsemäs. Tässä on sikälikin merkillinen tilanne, että viime vuoden kärkikymmenikköstä vain 3 kilpailijaa on mukana tämän päivän kilpailussa. Numero 10 on Maria Söderström, HIFK Free Idrott. Ja numero 33 Minna Kauppi, Shundeo IF, suunnistuksen huippunimiä koko maailmassa, maailman mestari, Euroopan mestari. Ja tässäkin kilpailussa yksi suosikeista, mutta mainitaan nyt vielä ennen startin alkua Hanna Jantunen, Turun Urheiluliitto, kilpailu numero 40. Ja sitten pitää aina muistaa Äänekosken urheilijoita edustava Ulla Tuimala, kilpailu numero 53. Matka siis 6 kilometriä. Ja paitsi viime vuonna, niin Anne-Mari Sandell on hallinnut aikaisempinakin vuosina suvereeniin tapaan naisten maastojuoksukisoja silloin, kun on mukana ollut, joten uusi mestari saadaan joka tapauksessa tämän vuoden kilpailussa. Onko se sitten Minna Kauppi, joka monen asiantuntijan mielestä on jopa ykkössuosikki, vai onko se vasta viime vuonna oikeastaan juoksuurheiluun innostunut Hanna Jantunen, Turun Urheiluliitto, joka viime vuonna voitti Suomen maratonmestaruuden parantaen samalla sen matkan ennätystään yli puolella tunnilla. Jantunenhan on sikäli mielenkiintoinen urheilija, että hän täyttää kesäkuussa 30 vuotta, mutta on tähän mennessä harrastanut lähinnä seikkailuurheiluja. Ja viime vuonna juoksi tosiaan maratonin 2.46, aikaisempi ennätys 3.19. Ja myöskin ratajuoksussa hän rikkoi ennätyksiä sekä 5000 metrin että 10000 metrin juoksussa. Kärkipaikan ottaa joka tapauksessa Turun Veikkoa edustava Jana Niimelä, joka siis viime vuonna oli tällä samalla matkalla Saarijärven kisoissa neljäs. Mari Järvenpää siis toinen kymmenen joukossa. Viime vuonna hän oli seitsemäs ja 30 ryhmästä viime vuoden kisoista on Oulun Pyrintö edustava Elina Lindgren, jonka kilpailunumero tänään on 30. Ja ainakin tällä hetkellä Hanna Jantunen, Turun Urheiluliitto, tyytyy hieman muiden tahtiin. Hän on siellä ryhmän keskivaiheella koko mustassa asussa, joka on Turun Urheiluliiton juoksijoiden hyvä tunnusmerkki, kun seurataan heidän menoaan tässä kilpailussa. Jana Niemelä siis vauhdin pitäjänä alkutaipaleella. Numero 30 on Elina Lindgren. Ja siinä numero 40 jo parin otteeseen mainittu Hanna Jantunen. Monen mielestä hänkin voittaja suosikki siinä, missä Minna Kauppi. Sen verran hyvää vauhtia tässäkin pidetään jo ensimmäisen kilometrin aikana, että jonkunlaista harvennusta tapahtuu ja näin on käynyt, että Jantunen ottanut kärkipaikan, Lindgren hänen vierellään, numero 30, numero 4, Jaana Niemelä. Kyllä siinä kärkiryhmässä kuitenkin edelleen on kymmenkunta juoksijaa, mutta koko ajan näyttää siltä, että joukko murenee pienempiin osiin ja tästä ryhmästä on jo sitten aika vaikea päästä enää mukaan sinne varsinaiseen kärkikahinaan. Sen verran hyvää vauhtia pidetään kuitenkin. Ja näyttää siltä, että naistenkin kisassa on sen verran paljon rohkeutta, että siellä useampi kilpailija jo tämän kilometrin aikana on käynyt kokeilemassa, miltä tuntuu johtaa tätä kisaa. Niemelä, Jantunen, Lindgren ja kaikki muutkin suosikit edelleen siinä kärkiryhmässä mukana. Ja tämä kakkosryhmä on jo reilusti toistakymmentä sekuntia jäljessä
ensimmäisestä ryhmästä. Matkan Saarijärven maastokisoissa joutui kuitenkin kamppailemaan loppuun asti, voitti parin sekunnin erolla Jussi Utriaiseen, joka lähtee tällekin matkalle voitettuaan jo aikaisemmin tänään pitkän matkan kilpailun ylivoimaisen näytöksen jälkeen. Konstantin Kutilainen, viime vuoden bronssimitalisti, seuransa on Asikkalan Raikas, tänäänkin vuoden varmasti mukana kärkikamppailussa loppuun asti, ja sama pätee toiseen mainioon estejuoksijaan Mikael Talasjokeen. 2 vuotta sitten kakkonen, Helsingin kisa veikot on hänen seuransa. Ja samaa seuraa edustaa Simo Vannas, joka voitti mestaruuden tällä matkalla 2 vuotta sitten. Sen kisan kaikki mitalistit ovat siis mukana. Simo Vannas 2 vuotta sitten mestari, Mikael Talasjoki kakkonen ja Konstantin Kutilainen 3. Ja viime vuonna Jukka Keskisalo, Jussi Utriainen, Konstantin Kutilainen mitali kolmikkona. Jukka Keskisalon talvi- ja kevätharjoittelu on tiettävästi kaikin puolin sujunut niin mallikkaasti kuin olettaa voi. Ja tietysti päähuomio hänellä on lempilajissa estejuoksussa kaukaisena tähtäimenä. Vielä se on melko kaukana, nimittäin Osakan MM-kisat. Sinne on matkaa hieman yli 3 kuukautta ennen niiden kisojen alkua. Ja siellä kyyti tulee olemaan tietysti hieman erilaista ja eri tasolla kuin tänään maastonjuoksu mestaruuskilpailuissa Imatralla. Hieman 1500 juoksijaa lähtee alustavien tietojen mukaan kamppailemaan tämän matkan sijoituksista. Se on perinteisesti ollut suosituin matka SM-maastokisoissa, vaikka pois jääntejäkin lienee 10, mutta ei mitään ihan merkittäviä. No, Aki Nummela, Helsingin kisaveikot, on yksi pois jääneistä. Mutta muuten tässä on kyllä koko kotimainen juoksijakaarti edustettuna, ja sen parhaimmisto lähtee tavoittelemaan 4 kilometrin maastomestaruutta, ja tässä kirvataan kyllä heti alkuun ihan hyvää vauhtia. Syytä onkin, nimittäin rata kapenee aika nopeasti, ja sieltä pitäisi löytää se oma vapaa juoksuväylä, ettei joudu sinne muiden pussitettavaksi ja tönittäväksi. Ja totta kai kärkijuoksijat ovat sen verran valpaina tässä tilanteessa, että hakeutuvat sinne hyvää vauhtia paikoille, josta juoksua johdetaan, eli hyvin lähelle kärkijuoksijaa. Tässäkään ei nyt välttämättä kuitenkaan ihan heti odoteta mitään rajua irtiottoa. Tietysti mielenkiintoisia pohdintoja tässä voi itse kukin esittää joko kaverilleen tai itselleen ja miettiä esimerkiksi, miten Jussi Utriainen on palautunut 12 kilometrin juoksuurakasta. Muutama vuosi sitten Porvoossa hän voitti molemmat matkat, mutta ehkä ei silloin ollut niin kovaa vastusta kuin tämän päivän 4 kilometrin kisassa, mutta jos ei, että edes kertaalleen urallaan on voittanut sekä lyhyen että pitkän matkan samana päivänä maastonjuoksukisoissa, on kova suoritus riippumatta siitä, millä tasolla kilpailua käydään. Useimmat yleisurheiluystävät muistavat tietysti, että Kenenisabe Kele on voittanut sen tuplan moneen otteeseen maailmanmestaruuskisoissa, mutta se on hänen tasonsa. Tämä taso ei ole yhtään sen hävettävämpi, koska tässä kilpailevat tämän maan parhaat juoksijat. Ja Utriaisella tosiaan vankkana aikomuksena voittaa tämäkin matka. Kärkipaikan hän joka tapauksessa nappaa heti pian lähdön jälkeen, ja lähinnä häntä oli Janne Ukonmaanaho Ylikiimingin nuijamiehen, hänen kilpailun numeronsa 111. Vielä viime vuonna Janne Ukonmaanaho kilpailijalle 23-vuotiaiden sarjassa ja voitti silloin sen ikäluokan 6 kilometrin kilpailun. Eli tässä näin Utriaisen vieressä 111. Kannattaa pitää mielessä tämänkin kilpailun loppuratkaisuja ajatellen. Siinä heidän välissään oli sitten juoksun suuri suosikki Jukka Keskisalo. Mutta tässä ei todellakaan vielä ensimmäisen vajaan kilometrin aikana mitään suurta harvennusta tapahdu. Sen verran kuitenkin tietysti, että pakon sanelemat erot syntyvät, kun 1500 juoksijaa sittenkin aika kapealla radalla hakevat omia sijoituksiaan. Ja tässäkin saadaan varmasti kärkikymmenikköönkin melkoisia aikaeroja sitten, kun kilpailu lähtee ihan tosi vauhtisena liikkeelle, puhumattakaan sitten hieman heikommille sijoituksille, mutta niistä nyt ei kannata välittää, koska tässä ennen kaikkea kilpaillaan mestaruudesta, ja
henkilökohtaisten sijoitusten lisäksi tietysti haetaan myöskin joukkueen menestystä, koska kaikissa lajeissa jaetaan myöskin parhaille joukkueille mitalisijat, ja ne ovat erittäin tärkeitä sitten, kun Kalevan pisteitä ynnätään, että kaikki oman seuran ja oman joukkueen juoksijat pärjäävät mahdollisimman hyvin. Yksi poisjäänti merkitään vielä jo äsken mainittujen lisäksi. Tuomo Lehtinen, joka hänkin oli mukana pitkällä matkalla, ei lähtenyt toista kertaa yrittämään. Tuomohan ei onnistunut ehkä ihan odotuksensa mukaan siinä pitkän matkan kisassa, vaikka pitkään sinitteli siinä kärkivauhdissa mukana, mutta joutui sitten tyytymään sijoitukseen, joka jäi mitalisijojen ulkopuolelle, ja se oli varmasti Tuomolle jonkinlainen pettymys. Eli näin saadaan vielä yksi poisjäänti merkittyä jo aikaisemmin todettujen lisäksi, joita ei suinkaan kaikkia mainittu, mutta sieltä kuitenkin ne tärkeimmät, eli Aki Nummela ja nyt sitten Tuomo Lehtinen toinen pois jäänyt. Keskisalo kärkipaikalle, ja se näyttää tepsivän kaikkiin muihin, mutta ei Jussi Utriaiseen, eikä tehoa myöskään Janne Ukonmaan Ahoon, joten tämä kaksikko seuraa vielä Keskisalon vauhdissa, kun reilusti päälle kilometrin verran on jo taivallettu. Ja ensimmäinen kierros täyttyy vähitellen, ja sen jälkeen onkin vain toinen kierros jäljellä. Näin nopeasti nimittäin tämä kilpailu etenee silloin, kun kilpaillaan lyhyellä matkalla, mutta muilla on jo enemmän tai vähemmän vaikeuksia. Simo Vannaskin pyrkii mukaan vielä neljänneksi tähän kärkiporukkaan. Simo Vannas, toissa vuoden mestari, on laskettava mukaan tähän kärkiporukkaan, mutta sitten siitä eteenpäin on sitten parikymmentä metriä jo täysin vapaata tilaa liikkua, ja sinne on tietysti moni pyrkimässä, muun muassa Mikko Tyni, numero 18, Haminan Ponteva, yrittää päästä siihen sellaiseen sopivaan vauhtiin, että voisi vähitellen kiristää niin, että pääsisi mukaan kärkiporukkaan, mutta enpä usko, että Keskisalo on ihan huvin vuoksi ottanut kärkipaikan. Kyllä varmasti vakaana aikomuksena on pitää yllä vauhtia ja karistaa vähitellen Utriainen, Ukonmaanaho ja Vannas pois kyydistä, mutta se jää kyllä sitten toisen kierroksen varaan, jos näin tapahtuu. Yleensä tällä lyhyemmällä matkalla näitä ylivoimaisia mestareita ei ole kovinkaan usein nähty. Viimekin vuonna tosiaan Keskisalon ja Utriaisen ero maalissa oli 2 tuntia. Ja Varkaudessa 2005 Simo Vannas oli sekunnin nopeampi kuin Mikael Talasjoki. Mutta taas tässä kohdassa näyttää siltä, että Simo Vannas joutuu hieman antamaan periksi. Ja hänen takanaan seuraava juoksija, joka näkyy kuvissa, on Matti Räsänen, Joensuun Kataja. Ja hänen takanaan numero 59, Torsti Kettula, Lahden Ahkera. Tässä tullaan sitten hieman heikommilla sijoituksilla, mutta edelleen tärkeillä sijoilla, ainakin ajatellen joukkuekilpailua. Siihen lasketaan saman seuran 3 parhaan juoksijan sijoituspisteet, ja sen mukaan seurojen järjestys määräytyy. Keskisalo edelleen vauhdinpitäjänä, Utriainen sinnikkästi kakkosena, Ukonmaanaho kolmantena, Vannas on joutunut antamaan periksi. Matti Räsänen mennyt hänen ohitseen. Numero 30 on Niklas Sandell, CK Falken. 8 on Aki Mustonen, Kuopion Sisuveikot. Jos nyt poimitaan näitä kuvissa näkyviä, vaikka heillä ei tällä hetkellä välttämättä ole mitään tekemistä voittokamppailun kanssa, mutta saattavat kuitenkin nousta hyvin sijoituksiin tässä kilpailussa. Siellä näkyy myöskin numero 3, Konstantin Kutilainen, Asikkalan Raikas, joka tällä kertaa ei näytä pysyvän mitalivauhdissa. Ainakin ensimmäinen kierros ja toisen alku viittaa siihen, että Kutilainen ei tänä vuonna pystyisi 3. mitalia ottamaan maastonjuoksumestaruuskilpailussa, mutta eipä enteillä liikaa. Tämä kierros on kuitenkin se, joka ratkaisee järjestyksen, ja Keskisalon Ukonmaanahon ja Utriaisen kamppailuksi tämä on selvästi menossa. Ellei nyt sitten käy niin, että hetki sitten Simo Vannasen Räsänen yltäisi varsinaiseen yllätykseen ja saisi kärkikolmikon kiinni. Se on vaikea kuvitella, että hän pystyisi siihen, mutta pian se nähdään. Mutta tämä miehen vauhdissa on sitten jo 2 mukana olluttakin putoamassa.
Utriainen ja Ukonmaan Aho jo 10 metriä perässä. Ja hänen takan, ja näiden kahden takana tulee sitten Matti Räsänen, hänen tuntumassaan edelleen Simo Vannas, joka hieman raskaasti puuskuttaen saattaa menettää muutaman sijoituksen lisää. Lyhyellä matkalla siis Jukka Keskisalo karkasi, ei välttämättä lopullisesti, mutta kyllä vahvasti näytti siltä, että Jussi Utriainen ja toinen haastaja Janne Ukonmaanaho tässä tilanteessa ovat joutuneet sen verran antamaan periksi, että ei enää löydy uhkaa Keskisalolle. Tästä on matkaa maaliin enää noin kilometri ja saattaa olla, että päinvastoin kilpailu kakkospaikasta vielä kiristyy, koska siinä voi olla niin, että Utriainen ja Ukonmaanaho lähtivät liian kovaan kyytiin ja pysyvät liian kovassa kyydissä jonkun aikaa. Sieltä tulee melko hyvävoimaisen näköinen Matti Räsänen ja muutama muukin kumppani, jotka vielä haaveilevat mitalista. Numero 6 on Mikael Bergdahl, Gamla Karleby Idrottsförening, jota hänkin ratajuoksijana ja maastossa on usein hakenut sijoitusta 10 joukossa. Ei tänään hänkään kuitenkaan yllä ihan mitalivauhtiin. Keskisalon askel on edelleen kevyt. Irtautuminen tapahtui ilman suurempaa dramatiikkaa. Pieni vauhdin lisäys. Ei hänen askelia juoksurytmillään oikeastaan näy kuvissa. Hän vaan erkanee muusta porukasta ja jättää nyt aika reippaasti lisää kakkosen olevaa Utriaista ja kolmantena juoksevaa Ukonmaanahoa. Ja sen jälkeen näille kahdelle löytyy kuitenkin vielä mahdollisesti haastajia, mutta ei sittenkään. Kyllä Simo Vannasen kumppanit ovat sen verran kuluttaneet jo energiaa tällä matkalla, joka on pian loppumassa, että mitali kolmikko taitaa olla valmis. Järjestys on vielä hieman epäselvä, mutta kaikki viittaa siihen, että Keskisalo ottaa mestaruuden. Utriainen pitkän matkan mestaruuden lisäksi tällä matkalla hopeamitalin ja aikuisten sarjaan noussut Janne Ukonmaanaho aikuisten sarjan ensimmäisen mitalin, pronssisen sellaisen. Viime vuonna siis Ukonmaanaho oli alle 23-vuotiaiden mestari 6 kilometrin matkalla. Yleisö on jo hakeutunut sopivasti paikalle rakentamaan Keskisalolle kunnia kujaa melkein koko loppusuoran pätkältä, mukaan lukien takasuora ja viimeinen kaare, joka johtaa sinne. Sen verran suureen suosioon Keskisalo Euroopan mestaruutensa myötä nousi, että kilpailee missä tahansa kotimaassa, niin sankat yleisöjoukot lähtevät seuraamaan miehen edesottamuksia. Edelleen Utriainen kakkosena, Ukonmaanaho kolmantena, eikä heillä nyt sitten uusia uhkaajia tule, joten se hyvin alkanut Matti Räsäsen ja Simo Vannaksen pyristely palkintosijoista tyrehtyi sitten, kun voimia ei riittänyt, mutta tässä käydään tiukkaa vääntöä kilpailun kakkospaikasta ja vaihteeksi Ukonmaanaho ottaa siinä edun itselleen ohittamalla Utriaisen. Mutta mestari tulee jo kunniakujaa kohti. Ihan katkeamaton se kunniakuja ei ole, vaikka sää Imatralla on suosinut maastonjuoksukisoja, mutta kyllä ihan riittämiin löytyy innokkaita katsojia siivittämään Jukan askellusta toiseen mestaruuteen. Viime vuonna Saarijärvellä ensimmäinen mestaruus tällä matkalla ja tänä vuonna toinen. Sopiva etäisyys, että kilpailu näyttää jännittävämmältä. Tässäkään ei tarvinnut kenenkään oikeastaan hirveästi kamppailla. Kakkostilasta käytiin ja käydään edelleenkin hurjaa kamppailua. Utriainen vertyy nimittäin uuteen kiriin ja ohittaa Ukonmaanahon viimeisessä kaarteessa. Sillä välin Jukka Keskisalo tulee jo loppu suoralle. Ja 50 metrin pyrähdys tuo hänelle Suomen mestaruuden. Ja kyllä Utriaisen kiri oli sen verran vahva, että hän loppuun asti pitää kakkospaikkansa. Mestari siis Jukka Keskisalo, Jussi Utriainen kakkonen. Ja kolmannen tilan ottaa sitten Janne Ukonmaanaho. Simo Vannas kirii neljänneksi. Ja sitten Matti Räsänen hänen jälkeensä. Ja seuraavana tulee maaliin numero 8, Aki Mustonen. Eikä tässä nyt näidenkään juoksijoiden hirvittävän paljon tarvitse hävetä suoritustaan, koska tappiota Jukka Keskisalolle tulee siellä 10:kin vain noin parikymmentä sekuntia, mutta saattaa olla, että mestari tyytyy vain karistamaan muut kannoiltaan ja otti tyylitellen uransa toisen maastomestaruuden. Ensin pitää onnitella mestaria ja meillähän on näitä fraaseja urheilutoimittajilla. Näytti ylivoimaiselta mestaruudelta. No ei sen hirveän ylivoimainen, että mä katson tuossa viivalla taakse, niin aika lähellä ne oli. Että. Mutta ei ollut yllätys, että kun me sen verran pitkään leirille esimerkiksi tuon Ukonmaahon Jannen kanssa, niin tiedän tarkempaan kuntoon kuin Janne äiti. No myönnätkö, että oli helppo mestaruus sitten? No ei se missään nimessä helppo ollut.
täysillä lähestulkoon piti juosta ja hyvä harjoitus ja ei missään nimessä helppoa. Entä sitten tästä eteenpäin? Ratakausi alkaa kohta ja päätavoitteet edelleen nestejuoksussa. Joo, kyllä. Että ratakausi on tämän kuun viimeinen päivä Helsingissä 3000 metriä ja siitä lähtee sitten rullaamaan kohti Osaka. Ja mikä on se suuri tavoite on? No suuri tavoitteeksi on tosiaan se vaatimuksen rikkomista, että kisassa, mutta semmoisessa kunnossa pitää ehdottomasti olla. Mutta sehän on tuttua puhua, että ennätys kaatuu silloin, kun mies on kunnossa. No ei se kaatunut Göteborgissakaan, vaikka hyvä juoksu oli. Niin, mutta se kaatuu kauden mittaan, kaatukoon tänäkin vuonna ja mieluummin sijoitus 3 joukkoon, eikö niin? No totta kai se on. Se on niin paljon parempi kuin kuton. Kiitoksia ja menestystä jatkossakin. Kiitos. Jukka Keskisalo, mestari lyhyellä matkalla. Jussi Utriainen, mestaruuden jatkeeksi. Hopeamitali lyhyemmällä matkalla. Janne Ukonmaanaho, pronssimitalisti. Simo Vannas, Matti Räsänen, Aki Mustonen, Mikael Talasjoki ja Konstantin Kutilainen seuraavina. Näin on tämän vuoden maastojuoksun mestaruuskilpailut pidetty. Ensi vuonna kisat käydään Vammalassa saman aikaan vuodesta. Ja siihen väliin mahtuu sen verran yleisurheilua, että kaikkea ei ehdi nyt luetella. Mutta joka tapauksessa huipentuvana tietenkin tänä kesänä MM-kisat Japanin Osakassa.